Morjesta vaan kaikille katsojille taas ja tervetuloa ohjelmaan Videosäkki. Nythän on ollut tässä koko viikko näitä Cinemadrome-arvosteluja. Joku teistä varmaan peljästy, että nytkö se varmaan vaan arvostaa jotain leffoja, siis niin kuin mikä on näytetty elokuvateatterissa, mutta ei todellakaan. Se ei ollut kyllä kyse siitä asiasta, vaan kyse on siitä asiasta, että mä halusin nyt tällainen niin kuin tommosen spesiaalitapahtuman, kuten Cinemadromenin kerrankin, niin kuin halusin jokaista elokuvaa käsitellä vähän niin kuin sellainen ehkä paremmin kuin mitä nyt yhtäkkiä siellä festivaalin aikana ehkä niin kuin saattaa tulla. No, joskus siellä saattaa tulla ihan hyvää ja joskus vähän vähemmän hyvää. Mutta niin kuin toivottavasti kaikki ovat katsoneet ne ja ovat nauttineet niistä ja pari vielä on tulossa niistä. Ja niin sen jälkeen ehkä keskiviikkona sitten taas on uusi mail calli sitten luvassa. Arsilta tullut vähän pakettia. Mitähän sieltä löytyy? Voin teille taata, että siellä on kyllä hyvää kuumaa matskua. Ja hei, sitten itsenäisyyspäivänä kello 18 alkaen Rauli ja Karo saapuvat tänne live-studioon ja pidämme sitten siitä kello 6 eteenpäin live-lähetyksen. Ja aiheena meillä on, kuten joku siellä, anteeksi mä en millään pystyn muistamaan, kuka sitä ehdotti, mutta se oli hyvä idea. Elikkä vuosikymmenen parhaimmat leffat, koska kaikkihan tietävät, että vuosi on 2019. Ja se tarkoittaa sitä, että vuosikymmen lähenee loppua, joten nyt on aika puhua, kuulkaa sitten niin kuin parhaista filmeistä, mitä on tässä tehty. Ja niin vielä noista elokuva-arvosteluista, ennen kuin mennään sitten tähän varsinaiseen säkkiin, niin elokuva-arvostelusta sen verran, että Mats Helgen kanssa ollaan menossa kattoon toi Martin Scorsesen Irishman tuossa ensi maanantaina. Ja sikäli mikäli kaikki onnistuu niin kuin pitää, niin saatte sitten tästäkin meidän yhteisarvostelun kuulla, koska onhan uutta Scorsese sitten vähän odoteltukin vähän pidempäänkin aikaa jo vai mitä, Mutta hei, tämän jakson ideana nyt on alienit ja monsterit maan pinnalla, ja sääntönä on se, nämä pitää olla tieteismonstereita, ja näissä pitää olla joku tämmönen alien-tyylinen body horror-aspekti, että niin kun nämä käyttää jotenkin ihmisruumista hyväkseen, muuten kuin vaikka syömällä tai jotain. Ja mä oon nyt valinnut muutaman vähän kiinnostavamman filmi, mutta niin kuin huomasin tässä valintaa tehdessäni, että näitä filmejä on huikeasti enemmän kuin näitä siis avaruusmonsterit, alienkloonit avaruudessa filmejä. Että varmaankin tää tuotantojen niin kuin hinta on vaikuttanut paljon näiden elokuvien tekemiseen, että niin kuin niitä on helpompi kuvata maan päällä. Mutta nyt tosiaan, paitsi että se on siinä body horror aspekti, niin myös alienista niin kuin tämmöinen asetelma, sekin voi olla vaikuttaa tähän, mikä on valittu, että asetelma, että ollaan suljetussa tilassa ja siellä on monsteri, joka haluaa tappaa. Niin kuin se on myös niin kuin tämmöinen yksi aspekti, ja siis selkeästi ottanut innotuksensa siis niin kuin alienista. Joten mennäänpäs katsomaan, täältä tulee laatikko, ai, siellä näitä on. Mun täytyisi hommata semmonen oikea säkki, koska nää alkaa vähän käymään vanhaksi nää juustolaatikot. Pirusoiko. No niin, ja heti ensimmäisenä, tää jos mikä, tästähän jo kyseltiin, niin Alien 2. Alien 2 maan pinnalla. Eli tää on italialainen leffa vuodelta 1980, mutta niinku tää on niinku juuri parahiksi niinku heti tehty imitoimaan Ridley Scottin filmiä, tai ei nyt oikeastaan, se on tehty imitoimaan, vaan niinku siis nimi on vaan valittu Alien 2. Elokuva alkaa. Tässä on tosi kämmäisellä arkistokuvalla 50- tai 60-luvulta niin kuin NASAn avaruuslennoista. Siellä ollaan palaamassa kuuhun, avaruussukkula saapuu. Ja sitten televisiolähetys seuraa tätä. Mutta sitten se juontaja sanonta, mutta jotta emme vain puhuisi avaruudesta, niin puhutaanpa sitten, mitä tapahtuu maan pinnan alla. Ja sitten päästään niin kuin elokuvan päähahmoon, joka on tämmöinen muidu. Ja sitä haastatellaan siinä, ja sitten saa joku telepaattisen kohtauksen, koska ilmeisesti
Tämä ei mitenkään selvästi käy ilmi, mutta ilmeisesti se on jotenkin telepaattisessa yhteydessä jostain syystä avaruuden olioihin, jotka ilmeisesti saapuivat tämän avaruusaluksen mukana sitten mereen. Niin kuin, siis tämä on tosi heikosti kerrottu. Siinä on vaan niin kuin, näytetty jotain arkistokuvaa ja ei mitään niin kuin, oh shit, oh my god, niin kuin, we have something with this. Ei mitään semmoista. Siis tässä vaan niin kuin, luotetaan siihen, että katsoja on sen verran fiksu, että kyllä siellä varmaan joku alieni tuli niin kuin varmaan sen avaruusaluksen mukana. No okei, okay, alien saapuu maahan. No mitä se tekee? No seuraa kohtaus järven rannalla, tai meren rannalla, missä tämä pikkutyttö leikkii siinä. Ja äiti tulee, että okei, okay, hei, missä sä oot? Missä sä oot? Sitten se ei vastaa ja sitten se niin kuin löytää sen, se on selin kameraa ja sitten kääntyy, hei, mikä sua vaivaa? Ja se kääntyy kameraa ja sitten siinä niin kuin näkyy, että sen naama on sitä veristä mössytä. Se, tätä ennen näytetään, kun se pikkutyttö näkee jonkun semmoisen limakasan siinä, mikä hytkyy. Ja mä oletan, että se on tää Alien 2 in the Earth. No sitten nämä joukko dumbasseja, tämä telepaatikko, mikä kertoo luolassa seikkailemisesta ja sen kaverit menee luolastoon. Ja jostain syystä tämä yksi löytää baarin edestä, löytää semmoisen ihmeellisen näköisen niinku kive, joka ilmeisesti on nyt sitten alienin muna. Jostain syystä. Mä en tiedä mitä vittua se, jos se alien on saapunut niin kuin mereen, niin millä vitulla se on päässyt jo sinne vuorille. Niin kuin, mä en sitä tiedä, mutta ei tiedäkö elokuvan tekijäkään. No sitten menee sinne luolaa. No se pitää kyllä antaa propsit, että tämä filmi on varmaan kokonaan kuvattu luolassa. Tai ainakin se luolasekvenssi, mikä vie kyllä varmaan 50 minuuttia tästä filmin pituudesta. Ja mä voisin kuvitella, kuinka helvetin karmeita olisi kuvata jossain aidossa luolassa niin kuin leffaa. Se on pimeitä, siellä on ahdasta, siellä on vaarallista, siellä on kosteita. Siellä voi olla kaiken maailman ytököitä. No en mä usko, että syvällä luolassa ei varmaan ole, mutta siis riski siihen, että sä vaikka tipahdat johonkin, niin voi olla hyvinkin suuri, että niin kuin, propit siitä. Mutta se onkin filmin ainoa originaali idea, mutta se kivi, mitä ne kantaa mukana, on ilmeisesti alienin muna ja se sitten niin kuin herättää toisen kivimunan siellä eloon, siellä luolassa, mä en tiedä minkä takia. Mutta sitten tämä vihdoinkin pääsee alienin valloilleen siellä luolassa ja alkaa sitten tappaa näitä tyyppejä siellä. Ja sitten päästään niin kuin filmin näihin pariin hienoon gore-kohtaukseen, siellä rähtää pää ja sitten niin alien, kun se kuoriutuu, se hyppää sen yhden tyypin mahaan. Niin se on se filmin niinku hienoin oivallus, että niinku se ei hyppääkään, siis se hyppää naamaan kiinni, mutta niinku se on filmin hienoin oivallus se, että se ei tukkaan mahasta ulos, vaan se hyppää vittu silmästä ulos. Se on hienosti tehty, se on tekopää. Osa, no ei se ole kyllä kauhean hienosti tehty, mutta nämä elokuvan tekijät on kyllä ihan jokaisen gore-kohtauksen näyttänyt kyllä elokuvan trailerissa, että kannattaa se traileri katsoa, jos ei tätä halua kokonaan katsoa. Eikä kannata kyllä tätä katsoa, koska siis tää on siis ihan oikeesti todella surkea elokuva. Todella surkea elokuva, että mulla on tämmönen Midnight Legacyn julkaisu tästä. Ja tää on oikeastaan aika hyvänlaatuinen julkaisu. Tää on jenkkiläinen Blu-ray. Tää on aluekoodi vapaa. Mun tietääkseni tää on julkaistu myös UK:ssa 88 Filmsiltä tai jostain. Semmonen lafka, mikä julkaisee näitä italialaisia filmejä. Ja epäilemättä varmaan sama masteri, kun tää on tosi hyvä masteri. Muutamia ekstroja, ei mitään erikoista. Mutta niin kun, siis tää on kyllä leffa, mikä niin kun, en voi millään kyllä suositella. Että, niin kun, että Voi. Tää nyt ei oikeastaan, niin kun mä rikon heti omaa sääntöä, niin tää nyt ei oikeastaan täsmää siihen, mitä mä äsken sanoin sitä säännöistä, koska tää isku ulkoavaruudessa. Tää on itse asiassa television minisarja, jonkin kanavan. Ja tässä ei ole niin kuin Alien missään suljetussa tilassa eikä missään muuallakaan, mutta mä oon halunnut puhua näistä, koska niin kuin tää on, mä en tiedä ketään, joka tietäisi tätä, tai siis tää on ainakin tosi vähälle huomiolla jäänyt tämmönen minisarja, eli isku ulkoavaruudesta, There's Something Out There on tää, niin kuin tämän sarjan nimi. Ja Suomessa on julkaistu siis nämä ykkönen ja kakkonen osat, että nämä kannattaa kyllä ehdottomasti pokata jostain kirppikseltä, jos niitä tulee vastaan, koska tässä on ihan oikeasti hyviä tehosteita. Tämä on enemmänkin semmoinen vähän niin kuin The Hidden-tyylinen juttu, että avaruus ja saapuu tämmöinen vangittu rikollinen, mutta se onkin semmoinen homma, että tämä pystyy muuttuun.
muuttuu niin kuin ihmisiksi sitten. Ja siinä nähdään muutama aika siisti erikoistehosta kyllä. Ja tämä oli jopa niin kuin ilmeisesti leikkaamaton tämä Transworldin VHS. Vaikka niin kuin The Hidden-elokuvasta oli kaikki leikattu, mutta tämä on ilmeisesti säästynyt elokuvatarkastaman saksilla. Ja mä muistan, että mä silloin kiluna näin tämän. Ja siis niin kuin ihan oikeasti se lopukohtaus, missä nämä on täällä siellä avaruusaluksella, Alienin avaruusaluksella niin kuin siellä, niin se oli oikeasti hyytävä, niin kuin siis hyytävän jännittävä silloin. Ja mä halusin oikeastaan katsoa tämän uudestaan, koska tässä oli myös siis tosi niin kuin semmoinen tosi hyvä syntikkaskore, tosi dark synti, vähän niin kuin John Carpenter-tyylinen musikaaliskore, niin oli tässä. Olisin halunnut katsoa sitä tätä videoa varten uudestaan, mutta siis mä muistin sen vasta tuossa, kun mulla oli tää laatikko valmiiksi tehty. Ja mä katsoin sitä pari muuta, muun muassa Alien 2 kyllä, Alien 2 on Earth, niin sen mä katsoin kyllä valitettavasti. Mutta tämän olisin kyllä hyvinkin voinut katsoa. Itse asiassa mä voisin kyllä palata tähän vielä joskus myöhemmin ja katsoa oikein ajan kanssa, koska oliks tää niin hyvä kuin mitä mä muistin, mutta niin kun, silläkin uhalla vaikka ei olisi, niin kannattaa ottaa isku ulkoavaruudesta kyllä, niin kun kannattaa ottaa plakkari, jos näette sen jossain myynnissä. Ja oikeastaan siis aina kannattaa ottaa plakkari, jos näette minkä tahansa videotuotteen, missä on nimessä lukee isku ulkoavaruudesta, niin siis ei siinä mitään voi kyllä, ei voi hävitä, ei missään nimessä. Ja nämä on muuten täysin identtiset nämä Transworldin kasetit. Tässä on osa 1 ja osa 2, se on ainoa eri mitä näissä on, että muuten identtisiä, identtistä staffia kyllä. Myyty yksityisen kotikäyttöön kyllä tämä, jees. Huippua kamaa, kyllä. Ei kauhean usein kyllä mun mielestä näy myynnissä, että niin kun se on. No se varmaankin, moni ei tiedä sitä. Ehkä tämän videon jälkeen niin kun, siis niin kun saattaa olla, että sitä voi liikkuakin. Ja sitten tietysti, mä oon tästä aikaisemmin puhunut, mutta hei, ei kamaa, niin kun, en mä voi puhua Alienista maan päällä ilman puhumatta tästä elokuvataiteen merkkiteoksesta, jonka nimi on Kuoleman koura, Contamination, oi, Phoenix video julkaisu, ja sit mulla on tässä Arrow videolta Blu-ray tuolta Englannista, mutta jos haluaa suomenkielisenä nähdä, niin Contamination, tässä muuten, mun mielestä tässä on paljon hienompi kansi tässä suomalaisessa videossa, kuin tässä Arrow videon tässä Blu-rayssa. Contamination, kuoleman koura. Marsista löytyy tämmöisiä salaperäisiä munia. Ja niitä tuodaan maan pinnalle sitten. Ja sitten tää toinen astronautti, se on tullut vähän hulluksi, koska se sanoo, vittu mä näin siellä munia tällä. Ja sitten siellä sanoo, NASA-näijät sanoo, vittu sä oon mitään nähnyt, saatana. Toi toinen sun kaveri, se ei sano mitään niistä munista, se sanoo, että sä oot hullu. No, mutta tää Hamilton, joka sanoo, että se on hullu tää, mä en muista mikä tän Ian McCullochin näyttelyn pääsankarin nimi oli, mutta niinku tää pahis Hamilton sanoo, että niinku, en mä mitään munia nähnyt siellä, koska se on itse tuonut niitä matkalla Marsiin. Se on tuonut Marsista mukaan. Mitenköhän se on saanut muuten sitä sukkulasta, että kukaan ei huomannut sitä. No anyway, käy ilmi, että tää on tämmönen mind control alien, ja se munii näitä munia, ja jotenkin Hamiltonin suunnitelma on jossain, mä en tiedä miten se on, ensinnäkin siitä on tullut astronautti elämänsä jälkeen, ilmeisesti tämmöisen suuri kahviplantaasi moguli, millä on Etelä-Amerikassa isoja kahviplantaaseja, ja sitten se viljelee kahvin ohella näitä alienin munia siellä viidakossa, ja sen idea on niin ilmeisesti piilottaa niitä suurkaupungin viemärit täyteen, että se kaupunki räjähtää. Sikäli mikäli kun mä ymmärrän tämän juonen, koska niin kun, tää on vähän sekava diili kyllä tääkin filmi, mutta tää on huikeesti viihdyttävämpi elokuva kuin Alien 2 on Earth. Tässä on muutama hieno, tosi hieno gore-kohtaus hidastettuna, kun mahat räjähtää, kato kun ne munat poksahtaa, sieltä lentää semmoista happoa lentää, tiedätkö, niin kun uhrien päälle, ja sitten niiden mahat räjähtää, hui, kun ne on hieno. Ja ja siis niin kuin, tyypillisen hönöä tämmöistä italialaista low-budget skifi niin kuin tämmöistä pohdintaa ja kaiken näköisiä huonoja tehosteita ja huonoa sanaheittoa ja kaikki on kohdallaan kyllä. Joo, sekin pitää mainita, että olen tavannut tämän filmin ohjaajan tuolla Roomassa silloin, Luigi Cozzin silloin tuolla Dario Argenton kauhukaupassa. Ehkä mä pistän kuvan siitä, jos mä löydän sen vaan jostain sen kuvan.
Mä itse asiassa taisin viimekin, kun mä puhuin näissä, mutta se oli niin hieno hetki, että ei sitä nyt, siitä kyllä niin kuin ei todellakaan pysty liikaa puhumaan siitä hommasta sitten. Mutta Contamination, kyllä, se on aivan sikahyvä. Se on aivan sikahyvä. Niin kuin ehdottomasti niin kuin suosittelen erittäin lämpimästi sitten. Kuten sitten seuraa. Tää oli semmonen leffa. Oi, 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 Shadow Zone, pelon raja, oi, perkeli, oi, oi, oi. Tätä mä joudun nettiin oikein ihan sikakauan, tiedätkö, niin kun sai vasta, oliko se tänä vuonna vai viime vuonna, sain sitten lopulta Shadow Zone. Olin sitä ennen nähnyt sen tuota filminetiltä ja ajattelin, että ei vitsi, tää muuten pitää hommata videolla, mutta mulla kesti oikeasti siinä tässä operaatiossa varmaan 15 vuotta tai 20 vuotta jotain, koska se nyt filminetiltä on tullut, varmaan silloin joskus 90-luvun alussa, tai ehkä se oli joku nauhoittanut, en mä muista. Mutta tässä on niin kun ideana, että joukko tiedemiehiä tuo unimaailmasta, vähän niin kuin Freddy Kruegerin homma, niin tuo unimaailmasta sitten olion sitten. Ja ne on siellä maanalaisessa asemassa ja siellä ne sitten joutuu pakoilemaan tätä monsteria, mikä karjuen sitten tappaa tämän tukikohdan henkilökuntaa. Että sikäli niin kuin originaali premissi tässä on kyllä, mutta ei tämä nyt ehkä niin hyvä ollut kuin mitä mä muistelin. Kyllä tässä oli verta ja tissejä kyllä. Mutta tuota noin, niin en mä muista, ei tää nyt niin ehkä tehnyt säväytystä, mä muistelin, että tää oli paljon parempi kyllä, että vähän oli ehkä tyhjäkäynti ja näin, mutta niin kun, siis on, jos löydätte jostain tämän Shadow Zonein Esseltä kasetin, niin ilman muuta se kannattaa kyllä niin kun korjata talteen. Täällä on joku, täällä on Teron viesti taas, hyvä kunto. Hyvä kuva, kuntotarkasto, JVC nauraa, stereoääni pätki, vaihdoin monoon, niin ei häiritse. No se on ihan totta. Mä nimittäin kattelin tän ja siis mä olin kaapannut, mä en ole huomannut tehdä tätä. Ja sit se muuten on tosi inhoittavaa, on kuunnella, tiedätkö, niin kun kuulokkeet päässä iPadilta. Siinä samalla kun kuntosalilla juoksee, tiedätkö, niin kun juoksumatolla, niin koko ajan saakeli oikee kaiutin vai vasen, niin kun koko ajan se semmoista stereopyrinää, niin kuin vittu, että se vitutti, niin kuin joutuu pitämään niin kuin sillä, sä et pysty pitämään sitä pörisevää kuuloketta niin kuin korvassa, koska se vituttaa sua niin paljon, ja täytyy, tekee mieli niin kuin rikkoa se laite, missä sä juokset, niin joo. Että niin kuin semmoinen tarina oli Shadow Zone. Tän on ohjannut semmoinen kuin J.S. Cardone, minkä leffoja varmaan myöhemmin tuu käsittelemään, koska se mies on tehnyt paljon tän tyydestä halpissettiä. Mä en yhtään muista, oliko tää monsteri tässä hieno vai ei. No kai se oli ihan ok. Mutta hei, semmonen on Shadow Zone. Pitäydytään vielä Kick-videossa. Ja nyt tulee semmonen, mistä mä oon vittu, mä oon kauan on halunnut puhua tästä. Ui, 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 ui! Tappavaa terroria! Cormanin The Terror Within. Roger Cormanin Concorde-tuotantoyhtiön leffa. Harvoin tätäkin näkee kyllä nykyään enää näillä Esseltä video MGM:inä. Ja siis, okei, siis hei, tää on ihan sikakova. Siis joukko tiedemiehiä, ne on se kemiallisen sota. Kemiallinen sota on niinku on tuhonnut koko maailman väestöt. Ja siellä on niinku vaan kourallinen ihmisiä on niinku näissä tämmöisissä bunkkereissa on elossa. Ja joukko tiedemiehiä yrittää keksiä sitten ratkaisun tähän, että miten tää tauti lopetetaan. Tai saadaan talttumaan, mutta käykin ikävästi niin, että tämän taudin tämmöisen sivutuotteena on syntynyt gargoylet. Kyllä, tämmöisiä on semmoisia isonkokoisia, alienin näköisiä monstereita, jonka käsi tässä näytetään tässä suomalaisen videon kannessa. Niin ne niin kuin pyörii maan päällä ja etsii itselleen syötävää ja kuinka ollakaan, ne löytävät naisen sitten, joka on tässä leirissä sitten, ja tämä nainen on paksuna. Ja kuinka ollakaan, Gargoylen pentele sentään on käynytkin raiskaamassa tämän naisen. Ja se nainen on paksuna, mutta ei ihmiselle, vaan gargoylelle. Ja sitten sieltä syntyy, mahasta poksahtaen syntyy tietysti gargoylevauva. Ja gargoylevauva tuttuun alien tapaan, niin se kyllä niin kuin sitten kasvaa ihan niin kuin muutamissa tunneissa sitten niin kuin sattuu helvetin pitkäksi. Helvetin 2-metriseksi korstos sitten ja siellä se alkaa tappaa sitten. Eli hyvin tuttu alien teema on tässä. Ja
se mikä tekee hyvän, että siis tämä muistaakseni oli aika lyhyt. Ja sitten tässä oli hyvät tehosteet, tämä rullaa hyvin. Hyvät tehosteet ja rullaa hyvin eteenpäin tämä leffa. Niin, tämä on tosi solid Alien-klooni. Ja miksi mä niin kuin hehkutin tätä, niin ei tämä nyt välttämättä mikään maailman erikoisin on, mutta siis tämä me vuokrattiin. Mä muistan, niin kuin vuokrattiin tämä Hermannan divarista niin kuin ihan sikamonta kertaa. Ja aina kun joku tuli yöksi, niin hei vittu mennään, mitähän me otetaan, jos ei me löydetty mitään. No, okei, vittu, tappavaa terroria. Kyllä, tappavaa terroria. Se oli aina se videovalinta numero yksi, koska tämä on jännittävä, tässä on hyvät musiikit ja tässä on hyvä tunnelma kyllä. Ja onhan tämä tämmöinen halpis kyllä, mutta voitte kuvitella sen ikäiselle koltiaiselle sitten. Tämä oli pirun kova juttu kyllä, tämä Esseltä videon julkaisu. Mikä muuten, by the way, on, tämä on yllättävän verinen filmi ja tämä on yllättävästi ihan leikkaamaton tämä suomalainen kasetti. Tästähän on ainakin yksi jatko-osa. Muistaakseni Amazon Primeilta mä kattelin se, eikä sen mikään kasonen ollut kyllä mun mielestä. Siis mä en muista sitä mitään, mutta niin kun, sitä ei ikinä Suomessa julkaistu, mutta niin kun, tämä on julkaistu ja tätä minä suosittelen kyllä sitten kaikille. Kyllä, tappava terrori. Siinä oli nämä Kick-video Esseltet oli siinä sitten, mennään eteen. Oi, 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 eilen katsoin tämän. Tästäkin on pitkään on halunnut puhua. Eli uhka avaruudesta, oi, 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 perkule, perkule sentään uhka avaruudesta. Siinä se on Transworld-videon julkaisu. K16 lukee tässä, mutta ilmeisesti tämä ei ikinä päässyt K16 elokuvatarkastamasta läpi, vaan tämä jäi videolain jalkoihin sitten. Että ei ollut paljon hyötyä siitä mainoksesta, mikä on tämänkin videon alussa, että vastuusi tunteva videon katsoja. Muista, harkitse ketä äänestät vuoden 1987 eduskuntavaaleissa, sillä siellä päätetään, ketä tulee päättämään niin sanotusta tiukennetusta videosensuurilaista. Kyllä, näin pitää sanoa, että siellä ei ollut kyllä vastuuntuntevat videokatselijat eivät olleet ajan hermolla, koska Suomeenhan sitten äänestettiin nämä mulkut, mitkä sääti sitten ehkä länsimaailman ehkä niin kuin kireimmän videolain silloin, ja ei se muuten olisi ollut vaikka paha, mutta niin kuin tässä oli se viime hetkellä lisätty se K16 pykälä, että niin kuin mikä esti videolla julkaisemasta K18 videoita, ja se niin kuin teki hallaa tosi monelle julkaisulle. No, mutta hei, anyway, se siitä. Joukko nuori on Espanjassa tässä filmissä, ja sitten toi Skylab, tämä amerikkalaisten tämmöinen laboratorio, niin sehän pudotettiin silloin 70-luvun lopussa maalta kiertävältä radalta. Ei kai siinä mitään dramaattista ollut, että siis ihan vaan sen takia, että se oli tullut käyttöön ikänsä päähän, mutta ilmeisesti tämä herätti sitten ihmisissä tämmöistä jännitystä ja näin poispäin, ja nehän sitten tämä elokuva perustuu siihen, että siellä olikin kyydissä jotain muuta. Joo, siellä on semmoisia monstereita, mitkä hyppää suusta sisään tai jostain menee perseestä tai jostain sisään, ja siellä ne sitten kasvaa sun sisällä, ja sitten ne tulee tietysti ulos sieltä näyttävästi poksahtaen sitten. Sitä ennen ne pystyy sillain niin kuin mind-controllaan sun kaikkia tekemisiä ja näin poispäin, että tää ei ole mikään kauhean ystävällinen alien rotu. No, kyllä tää on ihan ok, ei nyt mitään ehkä välttämättä erikoista, eikä kauhean mieleenpainovaa, että suurin ongelma ehkä tässä on se, että sitä monstereita näytetään tosi vähän, ja lopussa itse asiassa näkyy, ja ehkä silleen niin kuin ajattelin, että no okei, ehkä tämän takia nää ei näyttänyt monstereita niin kauheasti, koska se on naurettavan näköinen, se on semmonen selkeästi joku nukke tämmönen niinku hämähäkin näköinen oli jo, mikä on niinku selvästi niinku käsinukke kyllä. Mutta se on sitä ennen, se niinku hienosti räjähtää yhden naamasta ulos. Että tässä on jonkun verran gore. Ei nyt mitään kauheita goremässäilyä, mutta kuitenkin, että sen verran voidaan mainita. Ja siis en yhtään ihmettele, että tämä ei ole mennyt välttämättä K16, niin silloin 87-88 läpitte, että jos se on tarkastettu sitten. Joo, niin ja tässä näytteli muuten Bibi tosta Bondista, erittäin salainen Bondista, se luistelijatyttö, mikä on siinä, sehän on nätti likka kyllä, niin näyttelee tässä sitä yhtä näistä nuorista. Niin ja tässä oli vähän liikaa tätä nuorisohommaa, koska se ei toimi, niin kuin, siis se kuuluu mun mielestä eri elokuvaan, ei tämmöiseen, että, tai siis niin kuin, menkö sitten jommalla kummalla, koska siellä on tiedemiesmeininkiä ja sitten nuorisomeininkiä, niin menkö valikkoon jomman kumman, mutta se ei oikein toimi, kun välillä hypätään tämmöiseen niin kuin nuorten väliseen läpäheittoon ja sitten välillä ollaan tiedemiesten hommassa. Niin
en mä oikein tiedä. Eikä se ollut kauhean edes hyvin tehtyä nuorisoläppää siinä mielessä, niin se mennään sitten. Ei nyt anneta sille liikaa painoa sitten. Mutta joo, tää on aika harvinainen kasetti, tää Uhka avaruudesta kyllä. En mä ainakaan kauhean usein oo sitä nähnyt myytävissä. Mutta kun se on myynnissä ollut, niin ei se kyllä joku parikymppiä ollut. Mutta siis tota noin, niin kyllä mä sanoisin, että tää varmaan voisi olla kyllä ehkä arvokkaampikin kasetti nykyään, koska niin kun, ei, tosiaan ei paljon näy. Ja kyllähän aina, jos nimi on Uhka avaruudesta, niin siis kyllä niin kun, kuka tervejärkinen tahansa, tervejärkinen ihminen tahansa, niin kyllä varmasti pitäisi korjata talteen se, koska niin kuin, sehän on aivan mahtava titteli kyllä. Ui, Uhka avaruudesta. Mutta katsotaan vielä sitten yksi supersäkkifilmi. Supersäkki. Lötköjen yö, perhana lötköjen yö, se on mahtavaa, CBS Foxin filmi, Night of the Creeps, kyllä, tämän kaikki tietää, tästä kaikki pitävät, tää on huippuleffa siis, oikeesti, niin kun siis, no, Fred Deckerin ohjaama, ja tota niin, 20th Century Foxin tuottama, ja tai ainakin levittävä, ja niin kuin helvetin hauska 80-luvun teinileffa. Mulla on myös tässä Night of the Creeps Region 1. Itse asiassa tää oli aluekoodivapaa. Niin aluekoodivapaa Night of the Creeps Blu-ray myös. Sony Pictures Entertainment. Mahtavia julkaisuja kummakin. No okei, tää aito julkaiset tästä ei ole mahtava julkaisu, koska tää se oikea julkaisu on 3,5 minuuttia leikattu, mutta minullapa saattaa olla tämä virheellisesti julkaistu K18-versio, joka siis on leikkaamaton versio, ja tarina kertoo, että Showtimein tyypit vahingossa pisti sen, laski sen tuota noin niin liikenteeseen leikkaamattomana, ja sitten joutuvat vetämään sen takaisin, mutta mä oon ihan varma, että niin kun, siis tää on kolmas kerta, kun tää on käynyt mun käsissä tää, tai on nyt kolmatta kertaa mun käsissä tää leikkaamaton lötköjen yö. Mulle ei ole ikinä tullut vastaan niin kun leikattua versioa tästä. Että ne saattaa kyllä olla yleisempiä nämä leikkaamattomat versiot kyllä, kuin mitä luullaan, että onko siellä kelleen tota no, niin leikattua versio tästä, koska mua kiinnostaisi hommata sekin kyllä hyllyyn, mutta tässä on leikkaamaton versio, ja kaikki varmaan tietää, mitä tässä filmissä tapahtuu, eli lötköt saapuvat avaruudesta, ja he lentävät ihmisten suusta sisään, ja tekevät ihmisistä zombeita, ja sitten tulevat tästä päästä ponnahtain ulos kyllä, ja se on mahtavaa. Mahtavaa teinikomedia. Itse asiassa äskeisestä filmistä mä valitin teinikomediasta, mutta tässä mä en valita, koska tässä se toimii ihan hyvin. Ihan hyvin, vaikka en nyt ole genren mikään ylin ystävä, mutta siitä huolimatta, niin se on tässä toimiva elementti, ja tässä on aivan mahtava toi. Tom Atkins näyttelee tässä Drill Me, tätä kyttää. Mä en millään muista, tässä on paljon näitä. Mä en millään muista sen nimeä, tässä on näitä tämmöisiä elokuvaohjaajan nimiä, on tosi paljon. Tää filmi varmaan ekan kerran käytti semmoista, niin kun ainakin eka kerta, mitä mä nyt äkkiä keksin, että niin kun joku hahmo on jollain niin kun nimetty vaikka Raimiksi tai Romeroksi tai you know, semmoista tarkoita. Ja kyllä, Lötköjen yö, se on todella, todella sika upea, mahtava filmi kyllä, ja se ei tota noin, niin kaipaa mitään muuta, siis niinku. Se, mä voin antaa tälle kyllä niin kuin 5 tähteä. Tää myös on muuten Cinemadromessa, että tota, se on ollut kyllä yksi hienompia Cinemadrome-esityksiä kyllä tää Lötköjen yö. Silloin kun se siellä pyörähtee. Silloin mä olen sen viimeksi nähnyt. Oliko se nyt vuosi takaperin, mutta mun ei tarvinnut katsoa uudestaan tätä videoa varten tätä, vaikka nyt Blu-ray siinä olisi ollut hollilla ja leikkaamaton VHS, mutta niin kuin, koska tää on niin tuoreessa muistissa, koska se on niin vitu hyvä. Kyllä, Lötköjen yö. Ai, ui, semmosia Alien-filmejä, hei, mitä te ootte mieltä, kannattaako mun lisää monsterifilmejä katsoa? Nyt mä oon kyllä aika paljon puhunut monstereista, joten mä ajattelin, että kyllähän mä voisin vähän, mä tykkään puhua monstereista, mutta niinku se, että tää ehkä, mä voin jostain muustakin välistä kyllä puhua, mutta niinku, mulla oli kyllä ideana, että mä olisin käynyt kyllä monsterit veden alla, että jos te haluatte semmoisen jakson vielä tähän perään, niin kuulkaa, pistäkää jotain koodia siitä, että mä tiedän, jos te haluatte. Tai voitte ehdottaa jotain muutakin aihetta, että minä kuuntelen teitä. Eli katsotaan sitten seuraavaksi vähän katsojapalautetta. Noniin, mitäs meillä on kommentteja? No tietysti Anni Rosko
kommentoi The Room-arvostelua. Kai te katsoitte mun The Room-arvostelua. Olen myyty. 15.2. olen tulossa Cinemadromeen. Hyvä. Koska olen kotirotta, niin voiko lippu jostain ennakkoon jostain? Kyllä voi. Cinemadromilla on nettisivut. Ne tulee sitten vähän ennen näytöstä myyntiin. Ja kannattaa seurata, kannattaa tilata Facebookissa Cinemadromeen sivuja. Ja sieltä sitten seurata sitä, koska ne tulee myyntiin. Vittuja. Gvistus82 sanoo The Room-arvostelusta jälleen. The Room on selvästi, mikä herättää kommenttia. Huippuleffa, mä näin The Roomin ensimmäistä kertaa yksin, se oli viihdyttävä sillainkin. Okei. Niinhän mä vähän peräänkuulutin kommentteja siitä, että voiko sen katsoa yksin. Sitten kun katsottiin se tyttöystävän kanssa ja tuli yksi niistä saatanan pitkistä myötähäpeää herättävistä seksikohtauksista, oho, niin oli pakko revetä. No kyllä, ei siinä muuta vaihtoehtoa ole. Siinä ei ole kohtaus, joka ei olisi hauska ja siihen vaikuttaa kaikki aina hiustyyleistä green screeneihin. Se on ihan totta. Se on symppisleffa, sitä on vaikea inhoittaa. Se on kyllä totta, että haamojen käytös on todella erikoista. Mm. Ja siinä ei ole logiikan häivääkään. Joka toisessa kohtauksessa Johnny Muija rakastaa sitä, että joka toisessa puukottaa selkään. Joo, se on kyllä filmi kyllä. Janne Hiltunen kommentoi The Last Boy Scout-arvostelua. Joko te katsoitte The Last Boy Scout-jutun, koska niin kuin se oli, mä ainakin tykkäsin ihan sikana siitä. Leikkaustiedossa todella väitetään, että leffa olisi leikattu 6 minuuttia. Ei ole leikattu 6 minuuttia. Mä sen itse pikkukätösin ja silmini tarkastin oikeasti. Mulla on se Video Butcher-projekti. On tosiaan, mä tein sitä videonkin silloin, mutta Warner Brosin tuo copyright-tiimi kyllä vaati sen alasottoa kyllä, mutta siis mä laskin siitä joku 2 minuuttia vähän vajaa tai jotain semmoista, että niin kuin, ei millään ole niin paljon leikattu. Miltä formaaltilta tämä muuten esitettiin? Ei kai nyt sentään filmitä. No kyllä, sen esitettiin nimenomaan Cinemadromessa 35-milliseltä filmiltä ja suomalaisena teatteriprintteinä, eli siinä niin kuin ruotsiksi ja suomeksi oli tekstit, että niin kuin parasta, mitä rahalla voi saada. Lighthouse-arvostelu, kurjistaja. Itselleni tämä oli pieni pettymys, täydennys 2016 elokuvan nähden. No niin, se oli kyllä joo. Kuvasuhde ärsytti. No ei mua kyllä se kuvasuhde ärsyttänyt siinä, mutta siis se oli vaan liian pitkä, kyllä. Joo. Pornokasetti pornaisista hajosin. Tää oli siis videosäkki kolmoseen, Tervola iskee takaisin, niin se oli Perttu Saarsalmi oli tuntenut tämän niin hyväksi jutuksi, että siitä piti oikein hajota. Halloween 3:sta löytyy uudempi Ysärin julkaistu leikkaamaton VHS, löytyy hyllystä. No se on ihan totta, mutta ei se kyllä mikään kauhean arvokas kasetti. Mullakin taisi olla ja mä taisin viedä se johonkin vaihtoon tai jotain. Jees. Yksi vielä. Janne Hiltunen kommentoi videosakki 1, kannibaalien polttouhrit ja muuta kesän videosatoa. Hän kommentoi, minulla on myös tuo Way of the Dragonin VHS-julkaisu ja nuo leikkaukset siinä ovat kyllä aivan älyttömiä. Toki leikkaamaton DVD on myös hyllyssä. No hyvä, teepä joskus video niistä videolain aikaisista riemastuttavimmista leikkauksista. Toki kyllähän jotkut videot pätkittiin torsoiksi jo ennen videolakia, kuten kannibaalien polttouhrit. Siinä on muuten idea, mikä on siis suunnitellut kyllä niin kuin, siis joku semmoinen niin kuin valikoitu parhaimmat leikkaukset videot, tiedätkö, että pahiten ja parhaiten leikatut videot, siis ja parhaiten mä tarkoitan sillä, että esimerkiksi joku mun mielestä Cannibal Holocaust ei ole sillain niin kuin siinä mielessä hauskasti leikattu video, vaan siis sitä vaan puuttuu kokonaisia kohtauksia, mutta esimerkiksi joku, esimerkiksi just tää viimeinen partiopoika, se VHS, niin se on tosi tökerrystä leikattu, ja siinä niin kuin välillä ei se niin kuin tajua, mitä siinä tapahtuu, niin kuin, että okei, mitä tässä kohtauksessa tapahtuu, ääni menee sillä tavalla, on sillä tavalla, että hoho, no okei, tää oli hyvä, että olitte niin kuin lastensuojelun nimissä pilanneet tämän elokuvan myös niin kuin aikuisilta. Kiitos siitä, elokuvan tarkasto, Never Forget, eli 1980, tai no elokuvatarkastamahan siis niin kuin keksittiin jo silloin 60, no joskus silloin elokuvan alkuaikoina, mutta niin kuin siis videolaki, Never Forget, 88-88. 2001, niin se oli aikaa se. Hei, kiitoksia kaikille katsojille. Olette olleet mahtavia, jaksanut katsoa. Tästä tuli taas vähän pidempi, mitä mä ajattelin. Ja mua vitti saatana, mulla oli tossa vähän teknisiä ongelmia, niin kuin nimenomaan tämän web-kameran kanssa. Jostain sitä se softa, millä mä alun perin äänitän tätä
tai nauhoitan videota, niin jostain syystä se nyt lakkas toimimasta. Se näyttää mulle vittu 2 freimiä sekunnissa. En mä voi semmoista videoa käyttää. Ja mä nyt jouduin käyttämään tätä OBS. Tää on ihan hyvä softa tääkin, mutta niinku tää taas ei tue niinku tätä 4K-resoluutioa. Eli tää tulee nyt full HD:na sitten tää jakso. Että en mä tiedä, Windowsin päivityksen mukana se sitten hajosi tää, se toinen softa, mitä mä käytän. Toivottavasti ne korjaa sen pian. Mutta se vitutti, mutta oikeastaan nyt ei enää vituta, kun on taas pystynyt kunnolla puhumaan hyvistä filmeistä. Mutta se tarkoittaa sitä, että mä en tänään pysty niinku nauhoittamaan tota, mulla on tuossa paljon niinku mail call videoita, mitkä mä haluaisin tuosta lattialta pois, mutta niinku mä en nyt tänään enää jaksa kelloa jo sen verran, että niinku se jää sitten ensi kertaa. Ja toivottavasti mä näen teitäkin sitten ensi kerralla. Tule tähän paikalle ja tilatkaa kanava ja tilatkaa muistutukset ja käykää sivulla Videospace, koska se on täynnä niin kuin näitä kaikkia vastaavia videoita. Ja sieltä tosiaan pystytte etsimään kaikki nämä videot ja about samat tiedot. Ja mä muuten lisään näitä videoita ja siellä pari muutakin YouTuberia. Siellä on Simo lisäilee videoita ja Raulikin joskus lisäilee sinne Videospacein videolle. Idea olisi se, että jos kaikki... Siis se on vielä kesken se sivu, mutta niin jos kaikki olisi niin saman katon alla, niin esimerkiksi niin videot olisi selkeämmin siinä nyt. Mutta niin hei, se on work in progress ja se kannattaa käydä tsiikaan, niin sillä te parhaiten tuette sitä hommaa. Mutta hei jo riittää jaarittelu. Ensi kerralla ehkä vedenalaiset alienit, monsterit, jos ei muuta nyt tuu. Ja sitten niin kuin mail callia keskiviikkona ja pari arvostelua vielä. Ja muistakaa Irishmania arvostaa. Tässä on, en mä pysty muuta tekeenkään. Voi, mulla menee vittu, mä sekoon saatana. Muta moro! Get ready to rewind it.